Siis se on ampiainen. Hello ja tervetuloa uuden videon pariin ja seuraavaan mun viikonloppua. Nyt on lauantai. Mä tulin juuri parvekkeelle kuvaamaan tätä introa tälle videolle ja täällä on ihan valtava ampiainen mun kanssa. Niin mä yritän saada sen nyt ulos. Täällä on ollut parvekelasit kiinni koko yön. Niin toi voi olla vähän vihainen, kun se on ollut täällä jumissa koko yön. Mutta any case. Nyt kello on melkein 12. Mä oon syönyt aamupalaa, siivoillut, kuuntelin mun palautteen, mitä olin saanut valmentajilta. Meillä on huomenna kisakenraali, kauden ensimmäinen sellainen, ja ensi viikolla kauden ekat kisat. Niin vähän yritin siihen orientoida nyt. Nyt se lähti! Yes. Äkkiä kiinni. Ja seuraavaksi mulla olisi tiedossa alkaa kirjoittaa diplomityötä. Ja siihen voisin antaa myös hieman jotain updatea. Koska en ole hetken puhunut mun diplomityöstä täällä. Eli on nyt ollut 2 viikkoa taas täyspäiväisesti töissä, koska mulla alkoi siis kesätyöt. Ja jatkan samassa paikassa kuin missä nyt olen ollutkin. Mutta sen takia tämäkin vlogi nyt tulee viikonlopulta, koska ei tosiaan arkeen ihan hirveästi mitään muuta kuulu kuin töitä ja treenejä. Mutta nyt viikonloppulla on vlogi ja ajattelin, että ehkä tälleen näistä kisajutuista voisi olla kivempi nyt höpötelläkin tässä, kun on kisakausi alkamassa. Meillä on tosiaan ensi viikolla Kouvolassa sellaiset kisat, mistä mennään siis ottamaan, niin kun käydään hakemassa kisakokemus ja tuomaripalaute. Ja sitten meillä on seuran kevätnäytös niin kun sunnuntaina, noi kisat on lauantaina, niin sitten me saadaan myös simuloitua meidän semmonen kisaviikonloppu, missä on semifinaali ja finaali. Ja 3 viikon päästä on sitten SM-kisat, niin siellä on sijoituksellakin vähän silleen merkitystä, että siellä lähdetään puolustamaan mestaruutta. Silloin ensi viikonloppuna ei vielä ole niin väliä, kun ei siellä jaeta mitään mestaruuksia, niin sillä sijoituksella ei ole niin väliä. Mennään vaan katsomaan, että miten ne tuomarit tykkää ja ehditään tekemään vielä vähän korjauksia ja saamaan just kokemusta, niin ei sitten sinne SM-lavalle meneminen tuu ihan yllätyksenä. Ja sitten siitä 6 viikon päästä on EM-kisat Ljubljanassa. Eli mielenkiintoisia viikkoja eletään tässä. Tää alkaa pikkuhiljaa menee itsekin semmoiseen kisaputkeen omien ajatusten kanssa. Mutta vielä hetken yritän tehdä keskittyä muuhunkin. Aina välissä yritän lueskella kirjaa. Mulla on lukutavoite tälle vuodelle ja mä oon siitä kyllä vähän jäljessä. Mutta on nyt ihan okosti saanut lukemisesta taas kiinni. Ja sitten lisäksi diplomityötä pitäisi nyt aherrella. Mun pitää olla ensi viikon tiistaina tapaaminen professorin kanssa, mutta mun pitääkin mennä toimistolle, niin mä siirsin sitä viikolla. Ja mä edellisen kerran sanoin sille professorille, että mä yritän, että mulla olisi 5-10 sivua kirjoitettuna mun kirjallisuusviitekehystä dipasta siihen mennessä, kun menossa tapaaminen. Ja so far mulla on tasan 0 sivua, mutta nyt se siirtyi viikolla. Niin voi olla, että mä ehdin vähän tekemään paremmin. Nyt mulla on tää viikonloppu aikaa. Ensi viikonloppuna ei tosiaan oo, kun on kisoissa ja on kevätnäytöstä ja joukkueiltaa sun muuta. Niin saa nähdä kuinka käy. Ja sit asetin myös itselleni semmosen aika kunnianhimoisen tavoitteen tuossa huhtikuussa, että olisi toukokuun loppuun mennessä kirjallisuusviitekehys kirjoitettu aika lailla, että sitten kesäkuussa voisi keskittyä vain kisoihin, mutta sitten tuli pääsiäinen ja mä olin vaan ihan loppu, niin sitten mä halusin sallia itselleni sen, että mä hetken hengähdän. Ja sitten mulla alkoi noi työt ja mun piti olla viime viikolla toimistolla ja silleen, niin enpä sit ehtinyt arkisin tekeen ollenkaan. No viikonloppuna mä sit sain mun kirjallisuushaut tehtyä ja mulla on nyt 37 artikkelia, joista vain 30 mä sain auki. Niin 30 sit mistä mä alan lukeen ja katon, että mitkä mä siitä jätän siihen työhön. Ja samalla kun niitä luen, niin sitä alan tietysti kirjoittelemaan. Eli se olisi nyt seuraavana edessä. Aika semmonen, ei yhtään kiinnostaisi, mutta toisaalta samalla semmonen olo, että vitsit olisi ihanaa, kun sais sen diplomityön jo tehtyä. Ja tosiaan, eilen oli tosi hyvä sää. Mä vähän otin päivällä aurinkoa parvekkeella. Pidin lounastaukoa työpäivänä.
aikana. Ja ajattelin, että olisin mennyt tänään mökille käymään, ottaa aurinkoa, kun eilen oli luvattu, että tänään on 17 astetta ja päästä aurinko. Mutta sitten mä heräsin aamulla, niin olikin pilvistä luvattu koko päiväksi. Ja nytkin täällä on pilvistä. No täällä on lasitilla parvekkeella lämmin, mutta ei ehkä aurinkonottokeli. Nyt saa nähdä. Menkö käymään mökillä kuitenkin. Ja sitten tänäänhän on myös, tulee Suomen peli. En itse asiassa yhtään tiedä ketä vastaan. Ja sitten Euroviisu-finaali. Eli jännittäviä TV-aikoja eletään myös. Eli voin katsoa vähän telkkarista kisoja. Niin sekin on kiva. Mut joo, tervetuloa mukaan nyt seuraamaan meikäläisen viikonloppua. Toistaiseksi diplomityön kirjoittaminen on edellyt hieman hitaasti, mutta tortilloita lounaaksi ollaan syöty nyt tuollaista kanaa. Kun jauheliha ei ole ollut kaupassa, niin on kyllä hyviä. Ja olen tässä pelittänyt ja lukenut kirjaa. Ja on mulla täällä, täällä jo auki nää, mutta vielä odotellaan, että jos jaksais alkaa kirjoittaa. Okei, no niin, pieni update. Mä sain sisällysluettelon tai niinku semmosen rungon tehtyä tohon mun dippaan. Eli nyt kun mä alan lukea niitä artikkeleita, niin sit mä osaan laittaa niitä asioita oikeiden otsikoiden alle. Ja meillä on tossa tommonen meidän vanha keittiömatto, koska meille tuli uusi. Niin mä laitoin ton toriin, et saa tulla hakemaan. Niin sitä on tulossa joku hakemaan ihan pian. Ja mun pitäisi nyt pakata mun kamat, niin mä menen sit hengaileen mökille hetkeksi, koska Jesse lähti käymään töissä. Ja sit se menee sen työkavereiden kanssa treenaamaan. Ja se on tulossa kotiin vasta useiden tuntien päästä. Ja me ei haluta jäädä tänne kaksin. Niin me mennään mökille puosteleen. No itse asiassa meidän pitää hakea sieltä vähän tavaraa ja viedä sinne vähän tavaraa. Mutta muutenkin pelaan korttia ja hengaileen. Ja kyllä mä sit jos täytyy dippaa, otan koneen mukaan sinne. Ja joo. Sellainen päivä tiedossa. Nyt menen pakkaamaan itselleni täältä vaatehuoneesta kamat. Itse asiassa siis apua. Mulla on täällä aika monta kassia. Myös asia, minkä voisin tehdä nyt samalla. Siis mä kävin silleen, että mä otin mun vaatehuoneesta nämä kaikki vaatteet pois. Laitoin ne tohon sängylle yksi päivä. Siinä meni siis ihan sikamonta tuntia. Ja sit mä niinku ihan tosi rajulla kädellä kävin niinku, että heitin pois vaatteita, koska mua ärsytti, kun nämä korit oli silleen, että ne ei niinku liikkunut kunnolla. Ne oli niinku tolleen tai jopa vielä pahemmin, koska tuolla niinku, et ne oli ihan täynnä ja mua ärsytti. Niin 2 kassillista hävitin vaatteita. Mä oon myynyt jo 200 € edestä Vinterissä vaatteita. Mä en tiedä, miten noi 2 kassia on edelleen täynnä silti. Ja sitten noi on menossa korjaukseen ja toi on menossa Nextiiliin. Eli semmoiseen, mitä en edes kehdannut myydä. Niin pitäisi viedä noita tosta varastoon, koska nyt myynti on hiljentynyt selvästi. Aluksi mä pidin ne tossa, koska sieltä meni parhaita päältä heti Vinteristä ekana. Mut joo, täytyy viedä noin myös varastoon, koska puolet mun vaatehuoneen lattiatilasta on tällä hetkellä täynnä noita kasseja. Mutta tuli vähän tilaa vaatehuoneeseen. Mökille saavuttuu. Ja siis ihanaa, kun on alkanut puut vihertämään tällä viikolla. Siis toisaalta se tarkoittaa sitä, että siitepölyä lentelee ympäriinsä. Mutta toisaalta se tarkoittaa myös sitä, että kohta sitä ei enää lennä. Mutta on ihanaa, kun on tullut taas vihreätä. Koivut nyt erityisesti. Ai jaa, nonni, jes. Mä en tiedä, miksi äitin auto on takaluukku auki tossa. Ja sinne meni Ines ovelle. Ai, ei mennytkään. Se meni ohi ovesta. Jee, katsokaa. No ei ihan vielä viherrä täysin. Toikin koivu tossa on vähän köyhän näköinen. Ja on pupuut, ei vielä kuki. Ja siellä on Ines. Musta tuntuu, että nykyään aina kun mä kuvaan tämmöistä vlogia, mikä ei ole reissuvlogi, niin mä tuun mökille ja sit mä menen saunaan, mut niin mä menen nytkin. Tai ehkä panostan taas poreammeluun, koska ulkona on kaunissaan ja mulla on vielä semipuhtaat hiukset. Mut joo, kello on nyt 5:15, niin me pelattiin äsken korttia, katsottiin jääkiekkoa, se oli Suomi-Latvia se peli, mikä tänään tuli. Ja sitten chillailtiin hetki. Ja nyt tosiaan hetki saunomista ja sitten
ruokaa ja sit varmaan lähdetään Iineksen kanssa kotia kohti. Hyvää huomenta. Nyt on uusi päivä. Nyt on sunnuntai. Kello on ehkä 10:30. Mä heräsin noin tunti sitten. Vähän yli. Söin äsken aamupalan ja nyt tulin parvekkeelle. Ajattelin lueskella hetken kirjaa ja odottaa, että jos tuo aurinko tuolta ilmestyisi. Meillä yleensä alkaa paistaa vasta 12 aikaa, mutta ehkä se kohta tulee. Ja tänään pitäisi olla tosi lämmin päähiivä. Mä ajattelen, että mä kirjoittelen vähän dippaa ehkä jossain välissä. Täytyy katsoa, miten me puhastellaan. Ja sitten päivän pääjuttu on tietysti kisakenraali illalla. Ja ennen sitä mulla on valmennus. Täytyy ehkä tehdä vähän mielikuvia ja valmistautua siihen kauden ensimmäiseen esiintymiseen. Jännittävää. Niin joo, sunnuntai, day 2 mun viikonlopusta. Ja joo, toivotaan, että tänään on luvattu pilvistä, mutta nyt tuolla ainakin paistaa aurinko. Ja näyttäisi siltä, että se menee niinku just tuossa talon kulmalla tuo aurinko, että se kohta ehkä tulee tänne meidän parvekkeen tähän päähän. Ja siis mun iho on jotenkin huonossa kunnossa. Mä puristelin noita tänään aamulla. Mutta mä en tiedä mistä se on. Mä veikkaan, että se on ehkä... Mä en haluaisi sanoa, että mä oon syönyt huonosti. Mutta on sekin ehkä mahdollista. Mutta ehkä semmosesta vaan, ettei palaudu niin hyvin ja stressistä. Ja sitten on tosi tämmönen hassu, punertaa. Ihan on kaikki verisuonet pinnassa ja kaikkea. En tiedä mistä johtuu. Me lähdettiin näille kansainvälisille suurmarkkinoille, mitkä on Tampereella nyt ollut tämän viikon. Iines on hyvin malttamaton, koska me odotamme meidän seuralaisia, meidän kaveripariskuntaa, ja he ovat hieman myöhässä. Mutta no ei nyt tossa mitään näe. Ihan sika hyvä sää. Luultavasti läkähdymme ja otettiin Iineskin mukaan sen takia. Ines! Joo. Nyt on kotiin saavuttu markkinoilta. Ehdin vaihtaa vaatteet ja vähän pakkaileen kamoja. Ja nyt mä alan laittaa kinesiateippiä muun jalkaani ja sitten suuntaan kohti kauppia. Mitäs kello on? Kello on 3:50. Mun täytyy vähän 4 jälkeen lähteä, eli tulee kohta taas kiire. Ja mun täytyy ottaa vähän evästä mukaan. Kävin hakemaan pari pakettia, mulle tuli kirjoja. Ja tänään on siis tosiaan kenraali, eli puku päälle, kun lähden. Ja ai niin, ostosten esittely, mitä ostettiin markkinoilta. Mä söin jätskin, valkosuklaavadelma ja sit vadelmasorbetti 2 palloa. Ja sit ostettiin tällaisia pretzeleitä. Tuolla on 2. Tuolla on juustopretseli ja kinkkujuustopretseli. Ja sitten täällä on siis tällainen patonki, mikä oli kinkkujuusto pizzamauste. Hirveä jano, kun oli niin lämmin. Iines oli mukana ja Iineksellä oli hauskaa, se veti hirveätä vauhtia. Siellä oli muita koiria paljon ja kaikkea ihmeteltävää. Ja joo. Ei tarvitse nyt viedä edes Iinestä erikseen ulos. Diplomityön tekeminen on taas jäänyt hieman vähäiselle, kun piti lähteä tonne. Mutta on sentään aloitettu se urakka tällä viikonloppuna. Joo. Nyt ois tehnyt mieli vähän ehtiä tässä välissä. Mut ei voi mitään. Ja se mun valkkukameri on vielä kaikilliseksi kipeänä, niin mä joudun menee valmentamaan yksin. Niin sit siinäkin pitää koko ajan olla skarppina. Mutta on myös 3 lasta ainakin poissa treeneistä, koska nekin on kipeänä, niin ainakin sen verran vähemmän lapsia keiden perään katsoa. Joo. Kuullaan ehkä kohta sitten kenraalista, kun muistan toivottavasti kuvata sieltä vähän kuulumisia ainakin viimeistään sen jälkeen. Kenraali done. Mulla on näköjään treeni päällä vielä. Mitäs siinä näkyy? No eli tosiaan 2 tuntia 15 minuuttia treenattu ja voidaan katsoa vielä. Tällaisilla sykkeillä on painettu. Miten tästä näkyy? Näkyy tosi huonosti. Noi. Joo. Että semmonen treeni. Tehtiin siis kisalämpä ja esiinnyttiin kokonainen. Oli eka esiintyminen. Ei ollut niinku... Se oli kauden 5. koksu. Ja sen jälkeen kun me ollaan tehty muutokset, niin
3. Niin ei tuntunut niinku läheskään niin pahalta kuin aiemmissa kovissa treeneissä kokonaiset. Ja sit silleen oli niinku puolesvälissäkin oli silleen, että ei niinku tunnu yllättävän vähän pahalta tuntuu. Ja sitten alussa oli vähän semmosia jännätutinoita, mutta se oli toisaalta hyvä, koska ne on sit kisoissakin aina läsnä. Ne tutinat, vaikka tänään se jännä oli kyllä enemmän siitä, että kuinka pahalta tulee tuntuun, eikä niinkään yleisöstä, et ite en ollut vielä kutsunut tänään ees mitään omia tuttuja paikalle, kun kutsun sitten SM- ja EM-kenraaleihin vasta. Mutta oli kyllä yleisöä silti. Ja sitten tehtiin vielä kokonaisen jälkeen yhdet pätkät, koska oli vielä niinku kova treeni. Henkilökohtaisesti, joo, siis ei tuntunut niin pahalta kuin on tuntunut. Sain itse asiassa meidän joukkueen rallimaisterin, sensuroitu nimi, niin tämän viikon rallimaisterin sillä, että mun esiintyminen oli kuulemma säväyttänyt eniten. Ja mä olin niinku, kun se perustelu sanottiin, että annan sille, kenen esiintyminen säväytti eniten. Mä olin, no en ainakaan että kun se ei ole ollut niinku mun vahvuuksia. Mutta mä otan tän todella isona kehuna, koska mä oon siihen vähän niinku yrittänyt tällä kaudella panostaa. Niin, tosi kiva. Ja hypyt meni ihan ok, ei ihan hirveän pahasti sattunut tänään mihinkään. Ja mulla on sellainen voltti meidän ohjelmassa, niin sekin meni ihan hyvin nyt kaikissa pätkissä. Et ei ollut liikaa adrenaliinia, niin ei ollut liian lennokas, mutta sitä ei myöskään ollut liian raskas. Joo, jäi ihan hyvä fiilis tästä. Ja huomenna sitten kohti kisaviikkoa. Aika jännittävää. Ja on kyllä ihanaa, kun oli siis tosi lämmin. Kun on ollut lämmin viikonloppu, niin hallilla oli tosi lämmin, hiki vaan virtas. Mutta sitä se nyt tulee olemaan sit koko loppukauden aina. Ja on kyllä kivaa, kun on vihreitä ja valosaa, kun pääsee treeneistä. Ja Jesse laittoi mulle just viestiä, että se laittaa kanat uudiin, niin saan tortilloita, kun pääsen kotiin. Ja ai että, kyllä nyt hyvillä mielin voi täältä kenraalista lähteä kotiin lepäämään ja lukemaan vähän kirjaa ja huomenna sitten uusi työviikko taas. Ja tosiaan mä voisin lopetella tämän vlogin tähän, koska kotona menen vaan suihkuun ja syön ja vaaka-asento kutsuu minua, että pääsee vähän lepäämään ja huomenna sitten lepopäivä. Niin kiitos, jos katsoit videon tänne asti ja anna tykkäys. Voi antaa kommentteihin ideoita ja pistä kanava seurantaan. Todennäköisesti teen jonkin sortin kisavlogin ensi viikolla kisapäivästä, mutta mä ehkä teen sen TikTokiin, koska oon ennenkin tehnyt ja toi nyt on ainakin vielä vähän semmonen erilainen, niin kuin, että kun toi ei ole mikään mestaruus ja se ei ole mikään reissu. Mietin noista SM-EM-kisoista, että haluanko niistä sit ikuistaa itselleni muistoksi tällaisen YouTube-vlogin. Mutta ensi viikon kisoista ja näytöspäivästä teen todennäköisesti vaan TikTokiin vlogit. En ole hetken taas TikTok-videoitakaan laitellut, niin ne tulee sit siitä. Joo. Ei muuta kuin ihanaa alkanutta kesää kaikille ja nähdään taas videon parissa joskus, kun tästä nyt on vähän kiireistä, kun on töitä ja kisoja ja kaikkea tämmöisiä kivoja asioita, mutta joo. Heippa!